Moi hölmöt vaan. Mä vähän meditoin ja vielä pikkasen meditoin. Mä meditoin nyt sillä, että tuossa on tuommoinen muki tuossa. Ja sitten mä laitoin tähän tuossa äsken, yritän nyt todistaa sitä, että ne on käynyt, niin ei varmaan nyt käy, kun mä yritän tämän todistaa, mutta äsken kävi silleen, että kun mä pidin tätä tässä, mä otin yhteyttä siihen väitettyyn henkimaailmaan, mikä kyllä kiistetään yleensä, että semmoista ei ole. Mutta mulla kävi sillä kun mä otin yhteyttä sinne, se ei vieläkään liiku, tää tässä, niin yllättäen niin kuin mun mielessä se ei pysynyt paikallaan, mutta noin oikeasti, kun mä katsoin sitten videolta, niin se pysyi paikallaan. Ja mikä juttu toi on, mikä tekee niin kuin meitsillä ainakin täällä sen, niin mä haluan uskoa, että sellainen on. Ja silloinhan se mulle on, mutta oikeasti sitä ei näköjään ole. Sori, mutta tämä piti niin kuin kertoa. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti. En pelkää vaikka haukun jokasta lääkäriä. Horoksi mä hyppään täältä Saamen maahan ja muutun vaikka poroksi. Oon mieli sairas vaan sun mielessä terve jätkä. Pakkohoitoa, onko joku pielessä? Veronmaksajien rahoilla kemut kustannettu. Meidän junnuille ajatusrakenteista annettu valtaa pitävät. Ei haluu, että jengi alkaa herätä. Vallankaapajat on jo pitkällä, ei enää adresseja kerätä. Jos tää on muuten psykoosi, niin tää on aika kollektiivinen sellainen. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Vaan näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Meidän sukupolven jälkeen tää ei enää jatku, eikä enää vuonna 2050 haise bensan katku. Koko yhteiskunta meidän ansiosta muuntumassa. Meidän raha on täysin koko valtion kassa. Matela tulee täältä ja junnojen päät nyökkää. Koko jengi heränneenä yhtä aikaa hyökkää. Ne pakko piikit tiedätkö sattuu. Onneks oo jo täällä, tuli skumppa pullo avattu. Tällaista vaan juodaan. Noniin, noin. Samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti, pohjoisen kasvatti. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti, enkä mikään hullu. Vaan näin mä oon tänne tullu. Oon samaani taika, uskonen pohjoisen kasvatti. Nää hommat etenee, vaikka se niitä vaivaa. Telkkari aivo pesee meitä, kun alat nähdä, älä silmiä peitä, mulla alkaa käydä, sääliks heitä, onneksi meillä on täällä enkeleitä, yeah. Meillä on enkeleitä, mäkin oon enkeli. Joo, mä meditoin täällä, mulla on kiva itteni kanssa olla täällä korkealla, niin, yeah.